Oppitunti 1. Digitaaliset häiriötekijät. Hei Anna, oletko huomannut, kuinka paljon aikaa ihmiset viettävät puheliminsa nykyään? Hei John, kyllä, se on aivan järkyttävää. Näyttää siltä, että kaikki ovat liimautuneita näyttöihinsä. Mikä luulet sen ajavan? Uskon, että sosiaalisessa mediassa on valtava rooli. Ihmiset haluavat pysyä yhteydessä ja olla ajan tasalla, mikä tekee puhelimen laskemisesta vaikeaksi. Täysin. Ja koska saatavilla on niin paljon sisältöä, on helppo menettää ajantajusyötteiden selaamiseen. Luin, että keskimääräinen ihminen viettää yli 3 tuntia päivässä puhelinensa parissa. Se on merkittävä osa aikaa. Se todella on. Joskus mietin, vaikuttaako se meidän kasvokkaiseen vuorovaikutukseen. Oletko huomannut muutoksia sosiaalisessa käyttäytymisessä? Kyllä, ehdottomasti. Ihmiset näyttävät usein olevan enemmän sitoutuneita laitteisiinsa kuin toisiinsa, jopa sosiaalisessa mediassa. Se on huolestuttavaa. Se saa minut ajattelemaan, kuinka voimme kannustaa mielekkäämpään keskusteluun. Ehkä voisimme asettaa puhelinvapaita aikoja kokoontumisille. Se voisi auttaa kaikkia keskittymään yhteydenpitoon toistensa kanssa. Se on hieno idea. Se voi johtaa syvempään keskusteluun ja yhteisiin kokemuksiin. Oletko kokeillut mitään sellaista? Minulla on. Äskettäisen illallisen aikana ystävien kanssa laitoimme puhelinet koriin. Siitä tuli yksi parhaista illasta. Se kuulostaa upealta. On hämmästyttävää, kuinka paljon enemmän voit nauttia hetkestä ilman häiriötekijöitä. Täsmälleen. Mielestäni meidän kaikkien pitäisi löytää tasapaino digitaalisen elämämme ja tosielämän vuorovaikutuksen välillä. Oppitunti 2. Historiallisia pohdintoja. Hei Anna, luin vanhan etelän yhteiskunnallisista ja poliittisista johtajista ja heidän orjatyövoiman käytöstä. Hei John, tämä on raskas aihe. Mitä oivalluksia sait lukemisestasi? On hämmästyttävää, kuinka nuo johtajat perustelivat orjuuden välttämättömäksi taloudelleen, vaikka se oli moraalisesti väärin. Kyllä, se korostaa tuon aikakauden monimutkaista historiaa. Monet johtajat olivat syvästi juurtuneet elämäntapansa säilyttämiseen. Täysin. He asettivat usein taloudellisen hyödyn etusijalle ihmisoikeuksien edelle, mikä on huolestuttava ajatus. Se on jyrkkä muistutus siitä, kuinka valta voi turmella moraalisia arvoja. Miten yhteiskunta on mielestäsi muuttunut sen jälkeen? Uskon, että tietoisuus ihmisoikeuksista ja tasa-arvosta on nyt lisääntynyt, mutta haasteita on edelleen. Totta. On tärkeää jatkaa keskustelua näistä aiheista, jotta edistyminen jatkuu. Mitä mielestäsi voidaan tehdä muiden kouluttamiseksi? Uskon, että historian oppituntien lisääminen kouluihin voi auttaa. Menneisyyden ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää vastaavien virheiden välttämiseksi. Olen samaa mieltä. Sitauttavat keskustelut ja avoimet foorumit voivat myös kannustaa kriittistä ajattelua näistä asioista. Täsmälleen. Meidän tulee aina pyrkiä yhteiskuntaan, joka arvostaa tasa-arvoa ja oikeudenmukaisuutta kaikille. Oppitunti 3. Varaussuunnitelmat. Hei Anna, olisi hienoa, jos voisimme järjestää matkan pian. Voitko vahvistaa paikat? Hei John, totta kai. Varaan ne sinulle heti. Mitä päivämäärää katsomme? Ajattelin ensi kuun ensimmäistä viikonloppua. Toimiiko se sinulle? Kyllä, kuulostaa täydelliseltä. Tarkistan saatavuuden kyseisinä päivinä.
Kuinka monta paikkaa tarvitsemme? Otetaan 4 paikkaa siltä varalta, että jotkut ystävät haluavat liittyä joukkoomme. Hienoa. Varmistan, että varaan lisäpaikkoja. Odota hetki, kun tarkistan. Toki, ota aikaa. Olen innoissani tästä matkasta. Löysin joitain vaihtoehtoja. Liput ovat saatavilla tälle viikonlopulle. Menen eteenpäin ja varaan ne nyt. Mahtavaa. Kiitos asian käsittelystä. Olisi hienoa, jos kaikki on järjestetty etukäteen. Täysin. Lähetän sinulle vahvistuksen heti, kun se on valmis. Ennakkosuunnittelu tekee kaikesta sujuvampaa. Kyllä se todella tekee. En malta odottaa tätä seikkailua. Oppitunti 4. Ostosloidet. Hei Anna, löysitkö eilen ostoksilla jotain mistä pidit? Hei John, kyllä. Löysin upeat farkut ja tyylikkään takin, joita en malta odottaa. Se kuulostaa mahtavalta. Täydellisten farkkujen löytäminen voi olla haaste. Minkä tyylin valitsit? Valitsin korkeavyötäröisen tyylin. Ne ovat erittäin mukavia ja trendikkäitä juuri nyt. Hieno valinta. Korkeavyötäröiset farkut ovat imartelevia ja monipuolisia. Mitä aiot pukea heidän kanssaan? Ajattelen yhdistää ne yksinkertaisen valkoisen teepaidan ja uuden takkini kanssa saadakseni rennon ilmeen. Kuulostaa mahtavalta asulta. Rento, mutta tyylikäs. Löysitkö muita kohteita? Sain myös söpöjä asusteita, kuten kaulakorun ja korvakorut. Ne tuovat asuihini kivan ilmeen. Asusteet voivat todella kohottaa ilmettä. Pidätkö vaatteiden ostamisesta usein? Kyllä minä. On hauskaa tutkia erilaisia tyylejä ja löytää kappaleita, jotka ilmaisevat persoonallisuuttani. Näen sen. Se on kuin pieni seikkailu joka kerta, kun lähdet ostoksille. Täytyy ehkä liittyä seuraan ensi kerralla. Oppitunti 5. Liikenneturvallisuus. Hei Anna, olen viime aikoina pohtinut liikenneturvallisuutta, erityisesti pyöräilijöiden ja jalankulkijoiden osalta. Hei John, tämä on tärkeä aihe. Uskon, että kaikkien tienkäyttäjien tulee noudattaa sääntöjä pitääkseen kaikkien turvassa. Täysin. Esimerkiksi pyöräilijöiden pitäisi mielestäni antaa periksi jalankulkijoille suojatiellä. On järkevää asettaa turvallisuus etusijalle. Kyllä, se tekee. Jalankulkijat ovat usein haavoittuvampia, joten heille on tärkeää antaa etuoikeus. Mitä mieltä olet pyöräteistä? Pyörätiet ovat hyvä idea. Ne auttavat erottamaan pyöräilijät ajoneuvoista ja jalankulkijoista, mikä vähentää onnettomuusriskiä. Täsmälleen. Kun pyöräilijöille on varattu kaistat, se kannustaa enemmän ihmisiä ajamaan pyörällä, mikä on ympäristön kannalta hyvä asia. Se on totta. Lisäksi se voi auttaa vähentämään liikenneruuhkia. Oletko huomannut alueellasi muutoksia pyöräteiden suhteen? Kyllä, itse asiassa. He ovat alkaneet toteuttaa lisää pyöräteitä naapurustossani, mikä on mielestäni upeaa. Se on hienoa kuulla. Se kannustaa terveellisempään elämäntapaan ja edistää ympäristöystävällistä liikennettä. Ehdottomasti. Mutta mielestäni myös ratsastajien on oltava vastuullisia. Heidän tulee noudattaa liikennesääntöjä aivan kuten kuljettajienkin.
Olen samaa mieltä. Sekä pyöräilijöiden että kuljettajien liikenneturvallisuuskasvatus on välttämätöntä. Se auttaa luomaan turvallisemman ympäristön kaikille. Oppitunti 6. Urheilu Kanadassa. Hei Anna, tiesitkö, että lacrosse on yksi Kanadan vanhimmista urheilulajeista? Hei John, kyllä. On kiehtovaa, kuinka syvälle lacrosse on juurtunut kanadalaiseen kulttuuriin. Mitä muuta tiedät siitä? Luin, että eri puolilla maata on erilaisia liigoja, myös ammattilaisliigoja. Osallistumisosuuden arvioidaan olevan melko korkea. Se on vaikuttavaa. On hienoa nähdä niin paljon ihmisiä urheilun parissa. Mikä tekee lacrossesta niin suositun? Uskon, että se johtuu pelin nopeatempoisesta luonteesta. Siinä yhdistyvät jääkiekon ja koripallon elementit, mikä tekee pelaamisesta ja katsomisesta jännittävää. Täysin. Lisäksi se on joukkuelaji, joten se edistää toveruutta ja ryhmätyötä pelaajien kesken. Oletko koskaan kokeillut pelata? En ole, mutta haluaisin kokeilla sitä. Se näyttää erittäin hauskalta. Entä sinä? Pelasin vähän koulussa, ja se oli innostavaa. Siihen liittyvä strategia on todella kiinnostava. Se kuulostaa uskomattomalta kokemukselta. Pitäisikö useampien koulujen tarjota lacrossea urheilulajina? Ehdottomasti. Sen esitteleminen nuorena voisi auttaa kasvattamaan lahjakkuutta ja lisäämään kiinnostusta lajia kohtaan. Olen samaa mieltä. Se on loistava tapa edistää fyysistä kuntoa ja ryhmätyötä nuorten keskuudessa. Oppitunti 7. Sosiaalisen median tietoisuus. Hei Anna, olen miettinyt sosiaalista mediaa ja sen vaikutusta hyvinvointiimme. Hei John, tämä on mielenkiintoinen aihe. On tärkeää pohtia, miten sosiaalinen media vaikuttaa mielenterveyteemme. Tärästymälleni. Uskon, että on välttämätöntä lopettaa sellaisten tilien seuraaminen, jotka saavat sinut tuntemaan olosi huonoksi. Täysin. Syötteen kuratoineiti voi tarjota positiivisemman verkkokokemuksen. Millaisia tilejä meidän pitäisi mielestäsi välttää? Tilit, jotka edistävät epärealistisia kauneusstandardeja tai negatiivisia vertailuja, voivat olla haitallisia. Ne luovat usein riittämättömyyden tunteita. Kyllä, ja sen sijaan on tärkeää seurata tilejä, jotka inspiroivat ja kohottavat meitä. Positiivinen sisältö voi vaikuttaa merkittävästi mielialaamme. Olen täysin samaa mieltä. Kyse on tasapainosta. Arvojemme mukaisen sisällön käyttäminen voi parantaa yleistä ajattelutapaamme. Ehdottomasti. Lisäksi tauon pitäminen sosiaalisessa mediassa voi olla hyödyllistä. Se antaa aikaa pohdiskelulle ja vähentää stressiä. Se on hieno idea. Joskus on välttämätöntä katkaista yhteys ja keskittyä tosielämän vuorovaikutukseen. Kyllä, tämän tasapainon löytäminen on avainasemassa, kun haluat nauttia sosiaalisen median eduista ja samalla minimoida sen haittapuolet. Hyvin sanottu. Kyse on terveen suhteen luomisesta teknologiaan. Oppitunti 8. Koulurutiini. Hei Anna, kuulitko koulumme uudesta opettajasta? Hänen nimensä on Herra Parker. Hei John, kyllä. Kuulin, että hän on todella mukaansa tempaava. Mitä ainetta hän opettaa? Hän opettaa historiaa ja olen kuullut, että hänen tunninsa ovat melko interaktiivisia. Sen pitäisi tehdä oppimisesta hauskempaa. Se kuulostaa hienolta.
Mielestäni interaktiiviset tunnit voivat auttaa oppilaita säilyttämään tiedot paremmin. Tiedätkö milloin hänen tunnit alkavat? Uskon, että koulukello soikuu 8:45, joten oletan, että hänen ensimmäinen tuntinsa on heti sen jälkeen. Täydellinen. Rakastan aloittaa päivä historialla. On kiehtovaa oppia menneistä tapahtumista ja siitä, miten ne muokkaavat maailmaamme. Olen samaa mieltä. Herra Parker näyttää tekevän historian eloon. Toivottavasti hän jakaa mielenkiintoisia tarinoita. Olen varma, että hän tekee. On aina mukavaa, kun on opettaja, joka voi yhdistää oppitunnit tosielämän kokemuksiin. Täsmälleen. Odotan innolla hänen tuntejaan. Ehkä voimme opiskella yhdessä myöhemmin. Oppitunti 9. Kiitospäivän perinteet. Huomenta, Anna. Kiitospäivän lähestyessä olen miettinyt perinteitä. Hei John. Kiitospäivä on niin ihana loma. Mikä on suosikkiosasi? Rakastan ruokaa, erityisesti kurpitsapiirakkaa. Tiesitkö, että se on valmistettu suuresta oranssista vihanneksesta, joka kasvaa maassa? Kyllä. Mielestäni kurpitsat ovat niin monipuolisia. Piirakan lisäksi niitä voidaan käyttää keitoissa ja jopa leivissä. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka monta ruokaa voi tulla yhdestä vihanneksesta. Poltatko ruoanlaitossa? Autan yleensä äitiäni keittiössä. Se on hauska tapa ystävystyä ja oppia uusia reseptejä. Se kuulostaa hienolta. Yhdessä ruoanlaitto voi luoda pysyviä muistoja. Onko sinulla erityisiä perhereseptejä? Kyllä, isoäitini täyte on perheen suosikki. Se on täynnä yrttejä ja mausteita. Entä sinä? Perheelläni on salainen karpalokastikkeen resepti, joka lisää ateriaan mukavan kirpeyden. Oppitunti 10. Älykäs ostos. Hei Anna, tein listan asioista, jotka minun täytyy ostaa tällä viikolla. Haluan olla järjestäytynyt. Hei John, tämä on fiksu teko. Mitä listallasi on? Tarvitsen elintarvikkeita, muutaman kirjan ja ehkä uudet keimet. Kuulostaa kattavalta listalta. Onko jotain muuta, mitä sinun pitää ostaa? Ei oikeastaan, luulen olevani viikon lopussa. Tykkään pitää asiat yksinkertaisina. Se on hyvä strategia. Tarkennettu luettelo voi säästää aikaa ja rahaa. Täsmälleen. Yritän välttää impulssiostoksia. Ne voivat todellakin laskea yhteen. Kuulen sinut. Budjetissa pitäminen on välttämätöntä. Onko sinulla vinkkejä älykkääseen ostamiseen? Suosittelen hintojen vertailua ja myynnin etsimistä, sillä voi olla suuri ero. Hieno neuvo. Haluan myös käyttää ostossovelluksia, jotka näyttävät alennuksia ja tarjouksia. Se on upea idea. Teknologia voi todella auttaa meitä säästämään rahaa ostoksilla. Oppitunti 11. Pysy aktiivisena. Hei Anna, olen lukenut aktiivisena pysymisen eduista. Se todella auttaa estämään liikalihavuutta ja ylläpitämään tervettä painoa. Hei John, se on järkevää. Säännöllinen liikunta voi parantaa fyysisen terveyden lisäksi myös henkistä hyvinvointia. Täsmälleen. Olen huomannut, että kun treenaan, tunnen olevani energisempi ja keskittyneempi koko päivän.
Ehdottomasti. Lisäksi se voi olla loistava tapa lievittää stressiä. Millaisista aktiviteeteista pidät? Rakastan juoksemista ja pyöräilyä. Molemmat ovat erinomaisia sydän- ja verisuoniterveyden kannalta. Entä sinä? Nautin joogasta ja uinnista. Ne lisäävät joustavuutta ja ovat erittäin rauhoittavia. Ne ovat mahtavia valintoja. On tärkeää löytää jotain, jota rakastat, jotta pysyt siinä. Täysin. Nautinnollisen toiminnan löytäminen tekee aktiiviseksi pysymisestä vähemmän työläältä. Mitä mieltä olet ryhmätunneista? Minusta ne ovat upeita. Ne voivat motivoida sinua ja luoda yhteisöllisyyden tunnetta. Kyllä. Lisäksi voit tavata uusia ihmisiä, joilla on samanlaiset kiinnostuksen kohteet. Täsmälleen. Se on win-win tilanne. Yhdessä pysyminen voi tehdä kokemuksesta vieläkin nautinnollisemman. Oppitunti 12. Ulkoiluvarusteet. Huomenta, Anna. Olen viime aikoina etsinyt uusia ulkoiluvarusteita. Hei John. Keskustassa on yksi kauppa, jossa on laaja valikoima varusteita erilaisiin aktiviteetteihin. Tervetuloa. Se kuulostaa täydelliseltä. Millaisia aktiviteetteja he tarjoavat? Ne tarjoavat kaikkea retkeilyvarusteista pyöräily- ja kiipeilyvarusteisiin. Se on yhden luukun palvelu. Se on mahtavaa. Tarvitsen uuden reppun retkeilyyn. Onko heillä hyvä valikoima? Kyllä, heillä on monia merkkejä ja tyylejä. Löydät jotain kevyttä ja kestävää. Juuri tätä etsin. Haluan jotain mukavaa pitkille vaelluksille. Kannattaa ehdottomasti tsekata. Lisäksi heillä on usein myyntiä, joten saatat löytää paljon. Teen sen muistiin. On aina mukavaa säästää rahaa ostaessaan laadukkaita varusteita. Oppitunti 13. Projektin hallinta. Hei Anna, olen miettinyt viimeistä työpaikkaani. Mitkä olivat päätehtäväsi viimeisessä tehtävässäsi? Hei John. Valvoin projektin aikatauluja ja varmistin, että kaikki pysyy raiteilla. Se oli aika haastavaa. Kuulostaa suurelta vastuulta. Miten onnistuit pitämään kaiken järjestyksessä? Käytin erilaisia työkaluja, kuten Gantt-kaavioita ja projektinhallintaohjelmistoja. Ne todella auttoivat visualisoimaan edistymistä. Se on fiksua. Visuaaliset työkalut voivat helpottaa kommunikointia tiimin kanssa. Täsmälleen. Pidin myös säännöllisiä kokouksia keskustellakseni päivityksistä ja mahdollisista ongelmista. Viestintä on avainasemassa projektin hallinnassa. Kohtasitko merkittäviä haasteita? Kyllä, joskus sattuu odottamattomia viivästyksiä. Oli tärkeää sopeutua ja löytää ratkaisuja nopeasti. Voin kuvitella, joustavuus on välttämätöntä projektien tehokkaassa hallinnassa. Mitä opit näistä kokemuksista? Opin ennakoivan suunnittelun ja ennakoinnin tärkeyden. Se todella auttaa minimoimaan mahdolliset takaiskut. Ne ovat arvokkaita oppitunteja. Olen varma, että taidoistasi on hyötyä tulevissa pyrkimyksissäsi. Oppitunti 14. Piknikin suunnittelu. Hei Anna, olen ajatellut suunnitella piknikin tälle viikonlopulle.
Hei John, kuulostaa hyvältä idealta. Mitä sinulla on mielessä? Ajattelin, että voisimme mennä puistoon, nauttia auringosta ja tuoda ruokaa. Varaamme peiton vain siltä varalta, että tulee kylmä. Hyvä soitto. Peitto pitää meidät varmasti lämpimänä, jos lämpötila laskee. Mitä ruokaa aiot valmistaa? Ajattelin tehdä voileipiä ja tuoda hedelmiä. Ehkä myös muutama välipala, kuten chips. Se kuulostaa herkulliselta. Otan myös juomat mukaan. Haluatko jotain erityistä? Limonadi olisi täydellinen. Rakastan jotain virkistävää lämpimänä päivänä. Hieno valinta. Odotan sitä innolla. On mukavaa rentoutua ulkona ja nauttia yhdessä hyvästä ruoasta. Kyllä se tulee. Otetaan myös pelejä tai tristejä mukaan. Täysin. Se lisää hauskaa piknikillemme. Pitäisikö meidän kutsua muutama kaveri lisää? Se on hyvä idea. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Lähetän tekstiviestin kaikille ja katson kuka voi liittyä meihin. Oppitunti 15. Ruokailukokemus. Huomenta, Anna. Kävin uudessa ravintolassa eilen illalla. Tunnelma oli hämmästyttävä. Hei John, kuulostaa jännittävältä. Millaista ruoka oli? Se oli herkullista. Hetken kuluttua tarjoilija toi ateriani pöytään ja tuskin maltin odottaa pääseväni sisään. Mitä tilasit? Minulla oli grillattua lohta vihannesten kanssa. Se keitettiin täydellisesti. Se kuulostaa upealta. Oletko kokeillut mitään alkupaloja? Kyllä, aloitin bruschettalla. Se oli tuoretta ja maukasta. Loistava tapa aloittaa ateria. Rakastan bruschettaa. Oliko heillä jälkiruokaa? He tekivät. Jaoimme suklaalaavakakun, ja se oli taivaallista. Nam. Täydellinen lopetus mukavalle aterialle. Millainen palvelu oli? Palvelu oli erinomaista. Henkilökunta oli tarkkaavaista ja ystävällistä, mikä teki kokemuksesta entistä paremman. Oppitunti 16. Vaatteiden ostaminen. Hei Anna, etsin uutta paitaa tuleviin juhliin. Hei John, onko sinulla jokin tietty tyyli mielessä? Ehkä yksi niistä, jotka voisivat toimia hyvin sekä arki- että virallisissa tilaisuuksissa. Kuulostaa monipuoliselta. Pidätkö jostain erityisestä väristä? Ajattelin jotain sinistä. Se on yksi lempiväreistän ja näyttää hyvältä. Sininen on loistava valinta. Se on sekä tyylikäs että klassinen. Oletko jo käynyt katsomassa kaupat? Ei vielä, mutta keskustassa on kauppa, jossa on yleensä hyvä valikoima. Sinne kannattaa ehdottomasti mennä. Niissä on usein ainutlaatuisia kappaleita, joita et löydä muualta. Teen matkan tänä viikonloppuna. Ehkä voimme mennä yhdessä auttamaan toisiamme vaatteiden valinnassa. Se kuulostaa hauskalta. Voisin käyttää myös uusia asuja. Lisäksi soppailu on aina hauskempaa ystävän kanssa. Täsmälleen. Tehdään siitä suunnitelma ja löydetään yhdessä mahtavia juttuja. Oppitunti 17. Fashion Refresh. Hei Anna, ajattelin, että voisi olla aika päivittää vaatekaappimme.
Suunnitellaan ostospäivä. Hei John, kuulostaa jännittävältä. Voisin ehdottomasti käyttää uusia vaatteita. Mitä sinulla on mielessä? Ehkä voisimme aloittaa joistakin perusasioista, kuten teepaidoista ja farkuista. Niitä on aina hyvä olla. Täysin. Klassikoiden kanssa ei voi koskaan mennä pieleen. Haluatko tutustua uuteen myymälään keskustassa? Kyllä, kuulin, että niitä on erilaisia tyylejä ja kokoja. Se voisi olla täydellinen paikka meille. Hieno idea. Voisimme myös etsiä asusteita, kuten hattuja tai huiveja, piristääksemme asioita. Takastaan sitä. Asusteet voivat todella muuttaa asua. Mitä värejä ajattelet? Minä kalistun kohti kirkkaita värejä keväällä. Entä sinä? Luulen, että pysyn neutraaleissa sävyissä, mutta olen avoin väreille siellä täällä. Se on fiksu lähestymistapa. On hyvä olla sekoitus. Pitäisikö meidän tehdä luettelo tarpeistamme ennen lähtöä? Ehdottomasti. Lista auttaa meitä pysymään järjestyksessä ja keskittymään. Tavataan tänä viikonloppuna. Oppitunti 18. Terveysongelmat. Huomenta, Anna. Olen viime aikoina tuntenut oloni huonommaksi. Minulla on jatkuva yskä ja korkea kuume. Hei John, se ei kuulosta hyvältä. Kuinka kauan sinulla on ollut näitä oireita? Se alkoi noin 3 päivää sitten. Luulin, että se menisi pois, mutta ei mennyt. Kannattaa ehdottomasti käydä lääkärissä, jos jatkuu. Oletko kokeillut mitään kotihoitoa? Olen juonut kuumaa teetä hunajalla. Se auttaa hieman rauhoittamaan kurkkuani. Se on hyvä idea. Inkiväärite voi olla myös todella tehokas yskä. Täytyy kokeilla tuota. Pitäisikö minun mielestäsi levätä enemmän? Kyllä lepo on tärkeää palautumisen kannalta. Kehosi tarvitsee aikaa parantuakseen. Olen samaa mieltä. Olen myös tuntenut oloni hieman väsyneeksi. Muista pysyä nesteytyksessä ja syödä ravitsevaa ruokaa. Se voi auttaa sinua tuntemaan olosi paremmaksi nopeammin. Kiitos vinkkeistä. Pidän itsestäni huolta ja toivottavasti paranen pian. Oppitunti 19. Taide ja kulttuuri. Hei Anna, oletko koskaan nähnyt Michelangelo David patsasta? Hei John, kyllä. Se on merkillinen taideteos. David on niin ikoninen hahmo historiassa. Täysin. Patsas edustaa nuorta miestä, joka oli kuuluisa hahmo Raamatussa. Oikein. Daavidin tarina on kiehtova, varsinkin kuinka hän voitti Goljatin. Täsmälleen. Patsas vannitsee hänen voimansa ja päättäväisyytensä kauniisti. Oletko nähnyt sen henkilökohtaisesti? Minulla on. Oli henkeä salpaava nähdä yksityiskohdat läheltä. Käsityötaito on poikkeuksellista. Voin vain kuvitella. Olen nähnyt kuvia, mutta siellä oleminen on täytynyt olla erilainen kokemus. Ehdottomasti. Patsaan mittakaava on vaikuttava ja voit todella arvostaa taiteellisuutta. Haluaisin käydä galleriassa jonain päivänä. Sellainen taide todella puhuu ihmiskokemuksesta. Oppitunti 20. Puistoon tutustuminen.
Hei Anna, oletko kuullut keskustan uudesta puistosta? Hei John, kyllä. Kuulin, että siellä on kauniita puutarhoja ja kävelyreittejä. Mikä on sisäänpääsymaksu? Itse asiassa puistoon on ilmainen sisäänpääsy. Meidän piti vain kirjautua sisään luontokeskukseen. Se on upeaa. Ilmaiset puistot ovat loistava tapa nauttia luonnosta ilman rahaa. Tähnälleen. Voimme viettää siellä koko päivän tutkien ja rentoutuen. Haluatko tarkistaa sen tänä viikonloppuna? Haluaisin. Voisimme pakata piknikille ja nauttia lounaan puistossa. Hieno idea. Voin tuoda voileipiä ja välipaloja. Entä juomat? Otan limonadia ja vettä. Nesteytys on tärkeää, varsinkin jos on aurinkoista. Täysin. Ja meidän pitäisi tuoda viltti istuaksemme. Kyllä. Se tekee piknikistämme paljon mukavamman. Pitäisikö meidän mielestäsi kutsua joku muu? Hyvä ajatus. Ehkä voimme kutsua muutaman ystävän mukaan. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Oppitunti 21. Liikkuminen joukkoliikenteessä. Hei Anna, ajattelin mennä bussilla taidenäyttelyyn. Oletko koskaan käyttänyt julkista liikennettä täällä? Hei John, kyllä, minulla on. Se on aika kätevää. Mistä tiedät, mistä nousta? Yleensä lasken pysähdysten lukumäärän tai pyydän kuljettajalta apua. Se on helpompaa näin. Se on fiksua. Käytän joskus karttasovellusta puhelimessani. Se näyttää minulle milloin nousta pois. Se on hieno idea. Tekniikka voi todella auttaa meitä navigoinnissa. Onko se mielestäsi helppokäyttöinen? Kyllä, kun siihen tottuu, se on melko yksinkertaista. Lisäksi se auttaa minua löytämään uusia paikkoja reitin varrelta. Rakastan sitä. Uusien alueiden tutkiminen voi olla jännittävää. Oletko löytänyt piilotettuja helmiä? Täysin. Löysin yhden pysäkin läheltä ihanan kahvilan. Heillä on parhaat leivonnaiset. Se kuulostaa herkulliselta. Minun täytyy tarkistaa se. Ehkä voimme mennä yhdessä näyttelyn jälkeen. Oppitunti 22. Vaikuttajien voima. Huomenta Anna. Oletko huomannut, kuinka vaikuttajat muuttavat markkinointistrategioitaan? Hei John, kyllä. Ne voivat lisätä brändin näkyvyyttä merkittävästi. Se on kiehtovaa. Täysin. Vaikuttajilla on suora yhteys yleisöönsä, mikä tekee heidän suosituksistaan vaikuttavampia. Oikein. Heidän seuraajansa luottavat heihin, joten kun he mainostavat tuotetta, se tuntuu aidolta. Samaa mieltä. Mutta meidän pitäisi myös keskittyä mainostettavan tuotteen laatuun. Ehdottomasti. Brändeille on tärkeää varmistaa, että heidän tuotteensa vastaavat odotuksia. Ja oikea vaikuttaja voi tehdä kaiken eron. Kyse on sellaisen henkilön löytämisestä, joka on linjassa brändin arvojen kanssa. Täsmälleen. Näin yhteistyö tuntuu aidolta ja resonoi yleisön keskuudessa. Mielestäni se on win-win tilanne sekä brändeille että vaikuttajille. He voivat luoda yhdessä kiinnostavaa sisältöä.